Tässä Jami Kuparinen Häkkiradio ja me ollaan täällä Vantaalla Keitsissä. Mulla on tässä ensimmäisen matsin voittaja Jani Salmi. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Oli hei tosi kova taisto. Kerros vähän miltä tuntuu olla siellä häkissä. Ei mitään. Siinä ekas eräs saa kaveri kenttää ja pääsi sitten ohitettu mounttiikissa. Ja pääsi aika hyvin rummuttaa siitä ja vähän ajattelin, että moukari pistäisi jo kesken. Mutta ei se sitten mennyt ja se alkoi vähän itselläkin painaa ja sitten mentiin taas vaan ihan äärirajoille. Tuossa kävi ulkomatsin jälkeen 3 kertaa oksentamassa, että kai se kertoo jotain vähän siitä, mutta ei mitään, nyt luonnollisesti tosi hyvä fiilistä matsin jälkeen. Mitäs näytti siltä, että sä et hirveästi siellä pystyssä viihtynyt, oliko ihan tietoinen ratkaisu yrittää viedä matsia tonttiin vai? No kyllä mulla niinku, tiedän kumminkin, että Juholla on ihan kova karatetausta ja tiedän, että potkii hyvin ja ihan hyvin lyökin, että mä olin niinku päättänyt ennen matsia selvästi, että mä vien sen mattoon ja hoidan siellä. Kyllä mä uskon, että pystyisikin olisi varmaan hyvin pärjännyt, mutta tällä kertaa näin. Yllättikö sinua, kuinka sinnikäs tämmöinen vaikea kaveri oli? No kyllä mä tiesin, että Juho on tosi hyvä. Että se on kumminkin, onko peräti Suomen kokeneen amatööri, että tosi paljon ottelukokemusta ja muutenkin kokemusta kamppailu-urheilusta. Että kyllä mä tiesin, että varmasti sinnikäs kaveri, mutta kyllä mä ajattelin, että kumminkin ollut tuolla GB10 niin helvetin kovin reenikavereet sun muita ja on hyvin reenit mennyt siellä, niin kyllä mä odotin vähän itseltä enemmän, että olisi voittanut tuon lopetukselta matsin, mutta tällä kertaa näin jäi se mitään. Sulla oli tässä ihan vähän aikaa sitten se Karkkila-matsi ja nyt tämä, niin onko jatkosta tai tulevaisuudesta jo niin kuin suunnitelmia vai otatko nyt sen tauon sitten? Joo, kyllä mulla on ihan selvät suunnitelmat, että heinäkuussa veden noin sotahausti alkaa ja lähde armeijaan, että siellä sitten pitää toivoa, että senkin aikaan pystyy sottelemaan, mutta ei pysty tietää, että vuoden mä kumminkin meinaan siellä olla, että sen näkee sitten, että toivotaan nyt ainakin, että pystyisi vähän otella siinä. Selvä, hei, tsemppiä sinne armeijaan ja kiitoksia. Kiitos paljon.